pariin. Näissä seuraavissa videoissa esitellään lajin peruste. Lähdetään ihan perusasioista, eli pallon ote on tämmöinen reilu ote molemmilla käsillä. Tästä on helppo sitten lähteä eteenpäin silleen, että syötään palloa käsipallolla jompaankumpaan suuntaan tai käännetään pallo potkuun. No niin, tässä videossa käydään läpi potkutekniikkaa ihan peruspotkun osalta, englanniksi nimellä drop punt. Perusote potkastaessa on tämmöinen. Sormet on selvästi levitettynä hyvin pallon ympäri. Ja itellä mulla on yleensä silleen, että on tää nimetön sormi on täällä pallon saumassa, niin molemmilla puolilla mä tiedän, että se on hyvä rento ote, se on aina samanlailla. Se sauman tunto on helposti nimettömällä, niin se on hyvä siirtää siitä molempiin käsiin riippuen siitä, että potkaiseeko vasemmalla vai oikealla jalalla. Pallon potkastessa niin tarkoitus on se, että pallo tippuu kutakuinkin suoraan siihen jalkaan tälleen näin. Kun jalka osuu siihen, niin pallo pyörii taaksepäin, jolla se on lentää tarkasti ja se on helppo ottaa kiinni. Sivusta katsottuna niin pallon osuma on tälle. Itse asiassa potkasten näyttää kutakuinkin täältä. Otetaan toinen potku ja nyt huomatkaa se, että potkastessa niin varpaat osoittaa sinne suuntaan, minne haluaa, että se pallo lähtee. Ja se on selvä semmoinen kunnon saatto, niin silloin sen pallon saa tarkasti lähtemään vastaanottoon. Muistakaa treenata myös heikompaa jalkaa potkuissa sekä treenata potkuja eri vauhdeista ja asennoista. Nyt näytetään, että miltä potkujen pitäisi näyttää. Sitten esitellään muutama erikoispotku. Erikoispotkussa jalka ei välttämättä aina osoita suoraan maaliin päin. Erikoispotkuissa on hyvä muistaa myös, että ne ei ole välttämättä ainoastaan vaan maalintekijöille, vaan kaikille kenttäpelaajille yhtä tärkeitä. Aloitetaan erikoispotkut niin sanotulla snap-potkulla. Snap-potkun hienous on se, että pallon saa nopeasti juuri haluamansa suuntaan. Hyvä. Pallon asento on suoraan maaliin päin, näin. Ja tarkoitus on potkaista pallon tänne alle. Niin, että pallo pyörii eteenpäin. Ote pallosta on jokseenkin tällainen, niin kuin kuvassa nyt näytetään. Ja pallo tiputetaan tukikäden varaan, näin. Seuraava erikoispotku on niin sanottu banaanipotku. Pallo kiertää lähes samaan tapaan kuin normaali jalkapallo. Ote banaanipotkussa on tuollainen. Vähän sivuun siitä suorasta linjasta. Pallo on tarkoitus potkaista potkaisijan nähden tänne ulkopuolelle, jos on oikeajalkainen niin kuin minä. Pallo kiertää silloin vasemmalta oikealle. Eli banaanipotkussa jalka osuu palloon kutakuinkin näin ja saatto on selvästi vasemmalle, jolloin pallo lähtee pyörimään näin, jolloin se karttaa vasemmalta oikealle.
sama asia sivusta. Eli jalka tulee, osuu palloon. Jalka siirtyy vasemmalle, pallo karttaa vasemmalta oikein. Seuraava erikoispotku on maata pitkin pomppiva ja kaartava pallo. Siinä ainoa erikoisuus on se, että pallon kärki, alempi kärki, tulee osoittaa maalista poispäin. Seuraava erikoispotku on torpedopotku, jolloin pallon on tarkoitus lentää samalla tavalla kuin amerikkalaisessa jalkapallossa heitto. Torpedopotku on varmastikin vaikein potku, mitä australialaisessa jalkapallossa löytyy. Torpedopotkussa ote pallosta on tämänlainen. Eli vasen käsi edessä, oikea käsi vähän takana, jos on oikea jalkainen potkasija. Pallo on tarkoitus ohjata jalkaan tässä samassa kulmassa, mistä sitä pidettiin alkuasennossa. Ja on tarkoitus osua pikkasen ulkosyrjällä, jolloin pallo lähtee pyörimään.